Moikka! Tällä kertaa mä näytän teille, että miten tehdään ravisuitset. Tai oikeastaan kokonainen ravisetti, eli siihen kuuluu ne ravisuitset ja sitten myös opersekki. Tässä pöydällä nyt on näitä tarvikkeita, mitä me tarvitaan niiden suitsien tekemiseen. Elikkä ekana me tarvitaan kuolaimet. Mä ajattelin tällä kertaa, että mä käytän tällaisia Bauser-kuolaimia. Ja se ei tarvi olla välttämättä tää Bauser-kuolain, vaan se voi olla ihan esimerkiksi nivelkuolain tai D-kuolain. Tai sitten ihan tää niin kutsuttu ravikuolain. Mä en nyt muista, että oliko sillä joku hienompi nimi. Mutta mä ajattelin tällä kertaa käyttää Bauser-kuolainta. Siitä mä ainakin itse näen usein käytettävän ravisuitsissa. Niin tosiaan mulla on tässä kuolaimet, mä oon tehnyt ne valmiiksi. Mä tosiaan näytän ensin, että miten ne itse ravisuitset tehdään. Ja kerron tässä nyt ekana materiaalit, mitä niihin suitsiin tarvitsee. Eli tosiaan se kuolain. Sitten tietysti tarvitaan nämä tekonahkasuikaleet. Ja mulla on tällä kertaa mustaa tekonahkaa. Mä oon leikannut nämä valmiiksi, eli tää on tällaista sentin paksusta suikaletta. Ja sitten mulla on täällä vähän leveämpiä seassa, eli noin 1,5 senttiä. Ja ne on niinku turvahihnaa ja otsapantaa varten. Sitten me tarvitaan soljet. Eli 1 eukahihnaan ja 1 turpahihnaan. Mä käytän tällä kertaa näitä tölkkiklipsuja. Ja sitten mä teen varmaan otsapantaa ja turpahihnaan pehmusteen. Mä oon leikannut tällaista turkoosisinistä tettyä siihen jo valmiiksi. Eli nämä on ne materiaalit, mitä tarvitaan itse niihin suitsiin. Sitten me tehdään myös opersekki, joka yleensä kuuluu ravisuitsiin. Eli niihin tarvitaan tällainen kitarauta. Eli periaatteessa tää on vähän niin kuin nivelkuolain. Mutta mä käytän siinä tällaisia pienempiä rinkuloita. Nämä on 15 mm rinkuloita. Yleensä mä käytän niin kuin nivelkuolaimiin 30 millisiä itse tehtyjä rinkuloita, mutta mä käytän tässä kitaraudassa tällaisia pienempiä rinkuloita. Ja tää voi tehdä ihan tän suosan suorana, mutta mä oon tehnyt nyt sen nivellettynä. Eli siis periaatteessa tää on tällainen pieni ohut nivelkuolain, jota kutsutaan kitaraudaksi. Niin se kuuluu siihen opersekkiin. Ja sitten me tarvitaan 2 tällaista osaa siihen. Eli tää on itse se opersekki-osa, joka tulee siihen niin kuin, tähän niin kuin hepan pään päälle. Niin, se on tällainen vähän niin kuin X-mallinen. Tästä keskeltä se on niin kuin yhdessä, tuollainen vähän leveämpi kohta tossa. Mä oon tehnyt siitä pikkasen tällaisen muotoilun. Ja tosiaan molemmissa päissä sitten ihan suorat leikatut hihnat. Toiset tulee niin kuin tonne niskan puolelle ja toiset sitten tulee tuohon kitarautaan kiinni. Ja sitten sille vastakappale, joka tulee tonne hepan niskan taakse. Niin ihan tällainen normi hihna tosiaan, jonka päässä sitten on vastinkappale. Eli se tulee niin kuin tähän toiseen päähän. Toiseen tulee soljet ja sitten nämä menee niin kuin soljesta läpi. Eli tämmönen vähän niin kuin Y-mallinen tää toinen hihna. Ja mä näytän nää tosta ylhäältä päin vielä, niin saatte ehkä vähän paremman käsityksen. Ja sitten me tarvitaan tuohon opersekkiin vielä 2 olkea. Eli mä teen niinku tästä niskaosasta sitten säädettävän. Tässä on nuo osat nyt vielä ylhäältä päin. Eli toi tollanen X-mallinen tulee siihen niinku päähän. Eli mä oon leikannut ensin tällaisen paksumman hihnan, johon mä leikkasin päihin sitten niinku tavallaan puoliksen, että sain 2 hihnaa. Tuosta keskeltä se on vielä yhdessä ja sitten tuolla toisessa päässä on myös 2 niinku hihnaa. Ja tää vastakappale on tällainen Y-mallinen. Eli sekin on leikattu suht paksusta hihnasta. Ja sitten leikkasin vaan puoliksi tän, että saatiin 2 hihnaa. Ja sitten toi loppupää on tällainen yhtenäinen. Mutta aletaan nyt kasaamaan näitä suitsia. Ja aloitetaan tosiaan noista itse suitsista. Joo, voi olla, että teiltä nyt jäi näkemättä tämä alkuvaihe tässä. Mä en tiedä miksi, mutta mun kamera on ruvennut tekemään sitä, että se yhtäkkiä vaan sammuttaa itsensä niin kuin joksikin 8 sekunniksi. Ja sit se koko videoklippi on mennyt. Mä en ainakaan nyt löytänyt tätä äskeistä klippiä tosta muistikortilta. Joten joo, ehdittiin tehdä tosiaan tää kuolainhihna. Eli aloitettiin tekemään näitä ravisuitsia, johon tulee tää Bauser-kuolain. Tehtiin siis kuolainremmi. Se lähtee tästä kuolaimen niin kuin yläpikkurinkulasta, menee korvien takaa ja tulee sitten toiselle puolelle tähän rinkulaan kiinni. Ja katsottiin, että kuolain pysyy suht hyvässä asennossa, että se ei ole tiettäkö niinku tosi pystyssä, jolloin tuo remmi tulisi silmän päälle. Ja että se ei ole sit niinku liian loivasti tässä, jolloin se remmi olisi vähän niinku kaarella tosta.
Eli katsottiin ne oikeaan asentoon. Sitten mä tein tätä turvahihnaa. Eli mä otin vähän leveämpää remmiä, tää on noin 1,5 senttiä leveätä. Mä laitoin tähän toiseen päähän soljen, tai siis tässä tapauksessa tölkkiklipsun. Näkyy täällä. Laitetaan se tonne pään alle. Ja kuolainten avulla mä mittasin sen niin kuin oikeaan kohtaan. Eli että se ei tule tänne ihan niin kuin suupieleen ja ettei se tule liian lähelle silmää. Eli suunnilleen tähän pikkurinkuloiden kohtaan. Ja pujottelin päät tonne. Ja nyt lyhennettiin turvahihna vähän parempaan pituuteen, että siinä ei ole tällainen metrin häntä. Nyt otetaan tää kuolainremmi tästä pois. Eli tämmönen ihan perusremmi. Tää on about kaikissa suitsissa sama vaihe toi kuolainremmin teko ja oikeastaan turvahihnakin. Nyt tehdään tollanen ihan perusturvahihna. Elikkä niin, että pujotetaan vaan tähän ympärille. Mä tein noissa koulukangissa, eli edellisessä tutoriaalissa sillä, että mä leikkasin viilot tähän turvahihnaan. Mutta tällä kertaa tehdään ihan yksinkertaisemmin. Eli pujotetaan vaan tähän turvan ympäri menevän hihnan niin ympärille tää tavallaan niskahihna, joka lähtee tänne taaksepäin. Ja kiinnitetään se tähän ympärille. Koitetaan pitää toi turvahihna tuossa oikealla kohdallaan, että se ei hirveästi liikkuisi. Ja tosiaan tässä erona siihen, että tehdään niinku viilto tohon ja kiinnitetään poskihihna siihen, niin tässä erona, että tää vähän pääsee liikkumaan tässä, jolloin sen saa sitten vähän erikokoisille hepoille oikeaan kohtaan. Eli jos nämä suitset menee pienemmälle hepalle, niin sitten ne voi säätää oikeaan kohtaan ton. Mutta tosiaan turvahihnasta tää remmi lähtee tänne korvien takaa. Ja pidetään se suht napakkana. Ja sitten tänne toiselle puolelle samalla tavalla turvahihnan ympärille kiinni. Noin, katsotaan, että hihna menee suht korvan alta, että se ei tule niin tästä korvan päältä, koska sit se on väärän mittainen. Kää tuohon. Vähän lyhennän tota häntää. Mut joo, tässä on nyt tää turvahihna. Eli nämä on ihan niitä perusvaiheita, mitä oikeastaan missä tahansa muissakin suitsissa tehdään. Meillä on nyt turvahihna. Ja sitten laitetaan tää kuolainhihna myös päälle. Eli kuolaimet suuhun ja hihna menee korvien takaa. Tuikolla on niin paksu harja, että se on koko ajan tiellä. Sitten meiltä puuttuu leukahihna, joka tehdään seuraavana. Eli mulla on täällä tällainen suht sopivan mittainen pala. Tähänkin päähän laitetaan solki. Ja tosiaan tehdään taas tällainen erillinen leukahihna, jos te haluatte nähdä sen niin kuin niskahihnan, jossa on yhdistettynä tää leukahihna ja toinen poskihihna, niin mä oon näyttänyt sen siinä mun englantilaiset suitset-tutoriaalilla. Mut nyt mä tän ihan erisistä hihnoista nää kaikki. Mut tosiaan erillinen leukahihna laitetaan ihan korvien takaa. Ja sitten tässä niinku tulee leuan alitte. Mä pujottelen sen tähän solkeen jo. Laitan sen oikeaan kireyteen, eli kuvitellaan, että otsapanta on tossa. Niin tuohon suunnilleen ja pujotan sen tuosta päästä. Ja se on aika sopivan pituinen, mun ei tarvitse nyt lyhennellä sitä. Ja sitten otan täältä taas vähän tätä leveämpää, eli noin 1,5 senttiä leveätä. Ja tehdään siitä vielä otsapanta. Ja tämäkin on niin kuin missä tahansa muissa suitsissa. Laitetaan nämä hihnat oikeaan järjestykseen. Mä laitan ton leukahihnan tonne alimmaiseksi. Sitten tulee turvahihna. Tai tää niin kuin turvahihnan poskiremmi. Ja päällimmäisenä on tää kuolainten poskiremmi. Laitaan ne tohon nippuun päällekkäin. Ja otsapanta tähän ympärille lähtemään otsan yli. Tolleen napakasti. Ja sitten toinen puoli. Hihnat oikeaan järjestykseen. Päällekkäin. Ja sitten otsapanta tuohon ympärille. Ja siinä on tosiaan tää suitsen pohja valmis. Kiristetään vähän tuota leukahihnaa. Tälleen. Sitten vielä ohjat. Ja ravisuitsiin voi tehdä sellaiset niin kun tosi pitkät raviohjat, jos te ajattelette niin kun ns. Ajaa sillä hevosella. Eli otetaan täältä tällainen pitkä pätkä ohjia varten. Ja sitten tähän kuolainten alempaan isompaan rinkulaan se ohja tosiaan kiinni. Sitten mitataan sen pituiseksi kun halutaan. Mä voisin jättää nämä nyt pikkasen pidemmäksi kuin yleensä, koska nämä on tosiaan ravisuitset. Niin jätän ne tuollaisen
niin kuin välimuotopituuteen, että niitä voi käyttää sekä ratsastamiseen että sitten ajamiseen. Yleensä mä teen noin metrin pituiset ohjat niin kuin normisuitsiin, mutta olisiko nää nyt jotain 130 senttiä. Ja joo, eli siinä on suitset valmiina. Nämä on siis oikeastaan ihan samanlaiset kuin enkut. Ainoa ero näissä nyt on tää Bowser-kuolain, eli yleensä enkuissa on joku perusnivelkuolain, eli sellainen O-rengaskuolain tai sitten D-kuolain. Ja meidän pitäisi näihin suitsiin vielä laittaa nuo pehmusteet turpaan ja otsapantaan, tai ainakin jompaan kumpaan. Mutta että teidän on pikkusen helpompi päästä jyvälle tuosta Obersekistä, niin mä en vielä laita nyt pehmusteita. Otetaan täältä tää XL-mallinen remmi. Ja mulla nyt on suunnilleen yhtä pitkät nämä molemmat päät tässä. Eli se tulee siis tähän niin kuin hevosen päähän. Eli tää kasataan osittain näiden ravisuitsien päälle, tää Obersekki-osa. Niin laitetaan tää kitarauta suuhun. Ja se tulee ainakin siis yleensä tähän varsinaisen kuolaimen päälle, eli Bowser-kuolaimen päälle. Eli ei laiteta niin, että ensin tää kitarauta ja sitten tämä, vaan tämä tulee viimeisenä tänne suuhun. Nämä remmit menee niin kuin tänne kitaraudalle. Tän tavallaan X:n toiset päät. Tää on vähän nyt hankala yrittää näyttää. Koitan saada sen tuohon about oikeaan kohtaan. Vähän alaspäin. Olisikohan siinä ehkä. Nyt mä siis yritän mitata, että tää etäisyys tässä ei jäisi liian lyhyeksi eikä liian pitkäksi. Ja sitten toisaalta, että nämä hihnat ei jäisi ihan hirveän myttyyn tosta. Eli se ei saa olla liian lähellä tuota turpahihnaa. Yhtenäinen kohta, tai siis tää leveä kohta, tulee niinku tähän enemmän otsalle. Mut siis joo, mä kiinnitän nyt nämä toiset päät tähän kitarautaan kiinni. Nyt meillä on tää ensimmäinen puoli X:stä kiinnitetty tähän kitarautaan. Eli tossa on se kitarauta. Molemman puolen rinkuloihin on nyt kiinnitetty yhdet hihnat. Ja koitin katsoa, että ne on niinku saman mittaiset tossa. Eli kun sen laittaa hepan suuhun, niin sit se on suunnilleen ton näköinen. Tässä vaiheessa jää vielä suht ryppyyn tosta, mutta mä tuun vähän vielä muotoilemaan näitä sitten kun tää on tehty valmiiksi. Lähtee tosiaan tästä kitaraudasta eli näistä pienistä kuolaivista yksi hihna ja sitten se toisen puolen hihna on tässä. Ja nyt tähän otsalle tulee tää leveämpi kohta, eli tää jota ei ole leikattu auki erillisiksi hihnoiksi. Se on tossa. Sitten nämä päät laitetaan täältä otsahihnan alta. Ja myös täältä niskahihnan alta. Näille Obersekin hihnoille, jotka tulee tänne niskan puolelle, niin voi tehdä pienet lenksut tohon niin kuin niskahihnan alle. Eli laitan nyt otsaharjankin vielä tosta välistä. Eli nämä päät tulee tänne niskan puolelle. Mitenköhän mä saisin tän nyt näytettyä. Elikkä lähtee tosiaan tuolta otsapannan alta, niskahihnan alta ja ne päät on nyt tässä. Seuraavaksi tosiaan vastakappale tänne niin kuin niskaosuuteen. Elikkä otetaan tämä niin sanotusti Y-mallinen remmi. Ja mä kiinnitän näihin molempiin päihin, jotka on siis leikattu tuohon erilleen, niin näihin kiinnitän nyt soljet. Siinä meillä nyt on soljet tässä molemmissa päissä. Sitten vaan pujotetaan nämä Obersekin, jotka tulee siis täältä kitaraudalta, otsapannan ja niskahihnan ali, niin pujotetaan ne näistä soljista läpi. Mä en nyt tässä tuikun päälle tehtäessä jätä ihan hirveästi niin kuin säätövaraa, koska tuikku on aika iso hevonen, eli se on isoimmasta päästä keppareita. Suurin osa keppareista on siis huomattavasti tuikkua pienempiä. Niin sen takia mä en jätä ihan hirveästi säätövaraa, koska todennäköisesti se, joka nämä ostaa, niin joutuu muutenkin säätämään niin kuin näitä, esimerkiksi näitä remmiä, leukahihnaa ja sit turpahihnaa niin kuin tosi paljon kireämmälle. Niin sen takia en nyt tässä jätä niin kuin jotain 5 senttiä. Tää hihna tosiaan lähtee tänne alaspäin. Ja mihinkä tämä nyt kiinnittyy, niin siihen voi tehdä ihan sellaisen ajovyön, mutta me tehdään ihan perusrinkula, koska mä veikkaan, että tällä ei tulla ajamaan, vaan tällä tullaan ratsastamaan. Mitataan tollanen rinkula. Eli vähän niin kuin rintaremmissa tai martingaalissa.
Ja tästä rinkulasta voit myös tehdä niin kuin avattavan, eli siihen voisi laittaa soljen. Ja sitten se pujotettaisiin tänne niin kuin keppiin. Mutta mä näytän sen nyt tässä. Tää on aika sopivan pituinen. Tosiaan tämä, joka lähtee alaspäin. Tänne päähän laitetaan tää rinkula kiinni. Eli kiinnitetään siihen. Kepin ympäri tuleva rinkula on tässä päässä kiinni. Ja siinäpä meillä periaatteessa on ravisuitset valmiina. Tai siis ravisetti, eli ravisuitset tämän Obersekin kanssa. Mä siistin nämä hihnat, eli katon, että nämä on oikein mittaiset nämä hännät, ja sitten siistin nämä päät, ja sitten samaten vähän muotoilen vielä tätä, että se ei olisi ihan noin rypyssä tosta. Eli nyt siistitään ja ehkä laitan noin pehmusteet, ja näytän teille sitten viimeistellyt suitset. No niin, siinähän meillä nyt on ravisetti valmiina. Eli tosiaan perusravisuitset, jotka on oikeastaan siis englantilaiset suitset, ja sitten on tää Obersekki. Ja tosiaan tässähän on siis 2 kuolaimet, eli on toi Wauser-kuolain, joka on siis suitsiosassa, ja sitten on tää kitarauta, josta lähtee sitten toi Obersekki. Ja tästä turpaosasta tosiaan, eli kitarauta on tavallaan tämän Wauser-kuolaimen niin kuin päällä, ja sitten tää tulee ensin tästä turpahihnan päältä, sitten se menee otsapannan ja tuolta niskahihnan alta, ja tämän otsaharjan mä laitoin tuohon väliin. Ja sitten tässä on tosiaan säätövara, ja sitten se jatkuu yhtenäisenä tonne kepille, ja kepillä on se rinkula siellä. Elikkä se on kepin ympärillä. Ja tosiaan laitoin nuo pehmusteet myös. Eli ne pehmusteet on tollaset niin kuin vaaleansiniset, turkoosit. Ja ne on ihan siis kiinnitetty tänne hihnan alle. Mutta tässä oli tosiaan tämä ravisetti. Elikkä periaatteessa tässä ei ole mitään muuta monimutkaista kuin sitten tää Obersekki. Muuten on ihan perussuitset. Eli itse niissä suitsissa ei ole mitään sen vaikeampaa kuin vaan, että tehdään periaatteessa siis enkut. Ja toi Obersekkikään nyt loppupeleissä ei ole sen vaikeampi, kun vaan osaa leikata niin kuin nämä hihnat oikein muotoisiksi. Eli se on 2 osassa. Se tavallaan X-osa on tässä ja silloin vastakappale, jotta me saadaan vähän säätövaraa tähän. Tän voi tehdä ihan yhtenäisenä, eli sen ei tarvitse olla katki tästä. Ja tähän ei tosiaan tarvitse laittaa niitä solkia, mutta koska tää nyt ei jää tuikulle, vaan tää tulee myyntiin, niin mä halusin tehdä säätövaraa tähän niskaan, että se mahtuu sitten useammalle hepalle. Pari päivää mennyt tosta, kun sain ton ravisettitutoriaalin tosiaan kuvattua. Ja mä muistin, että mun oli tarkoitus tehdä myös noi silmälaput tossa. Eli joissain ajosuitsissa tai ravisuitsissahan on sellaiset niin kuin silmälaput. Niin niitäkin oli tosiaan suht paljon ehdoteltu ja ajattelin, että teen ne samassa nyt kun nuo ravisuitset, mutta niin vain unohdin. Joten mä kuvaan täällä nyt eri päivänä vielä tähän, jotta saadaan samalle videolle nyt tää koko ajosetti silmälappuineen. Eli silmälaput siis tulee tähän tavallaan silmien eteen ja ne estää niin kuin heppaa näkemästä sivuille. Mutta nää ei nyt oo mikään hirveän vaikea tehdä. Aloitetaan sillä, että vähän katsotaan suunnilleen, että minkä kokoiset tai levyiset niistä tulisi. Joku tollanen. Niitä nyt hion tässä, mutta leikkaan nyt vähän sinne päin. Elikkä tosiaan about tällainen muoto. Ja sehän tulee siis tähän silmän päälle. Tää on nyt vielä ihan liian iso. Mutta nyt mä vähän mittaan, että kuinka paljon mä sitä pienennän. Toi korkeus on itse asiassa aika hyvä, mutta on vähän liian pitkä vielä. No niin, nyt olisi leikattu sitä oikean mallinen ja kokonen. Eli näistä silmälapuista pystyy tekemään joko sellaiset, että ne on ihan kiinteät kiinni näissä suitsissa, tai sitten irrotettavat. Mä teen nyt irrotettavat. Ja nehän tosiaan tulee tänne niin kuin alimmaiseen hihnaan kiinni. Mutta tosiaan tää olisi nyt oikein kokoinen ja muotoinen. Elikkä tämmönen pala, joka on alareunasta siis suora. Ja sit pikkasen niinku pyöristetyt noin kulmat. Tosiaan mä teen nää tekonahasta ja tää on tällaista aika ohutta tää tekonahka, niin mä teen näistä niinku kaksipuoleiset. Eli mä leikkaan nyt ensiksi 3 näitä paloja lisää. No joo, nyt meillä on tässä nämä 4 palaa, eli nämä on tismalleen samanlaisia kaikki. Ja tosiaan noihin suitsiin tarvitaan 2 silmälappua molemmille puolelle. Mä liimaan aina 2 palaa yhteen, koska tää on tosiaan tekonahka, tää on aika niin kuin tällaista ohutta ja lörppää. Jos te teette oikeasta nahasta,
niin se saattaa olla tarpeeksi paksu, että ei tarvi tälleen niin kuin liimata vastakkain. Liimaan nää nyt kuumaliimalla tästä niin kuin vastakkain, että saadaan tää tekonahkapinta molemmille puolille, joten tehdään se. No joo, nyt meillä on tässä tällaiset kaksipuoleiset tekonahkalärpäkkeet. Elikkä nää tulee nyt tähän niin kuin suitsiin kiinni tähän silmän eteen. Ja siis ne voi ihan suoraan liimata tänne niin kuin alimpaan hihnaan, eli tää niin kuin turparemmin hihna täällä, joka jää alimmaiseksi, niin kuin tänne nurjalle puolelle tulee se kiinnitys. Eli se voi ihan suoraan liimata tohon, mutta mä teen näistä nyt irrotettavat. Niin mulla on täällä tarranauhaa. Mulla on nyt tällaista valkosta, koska musta oli just päässyt loppumaan, enkä mä tajunnut ostaa lisää sitä vielä. Mutta pärjätään nyt tuolla valkoisella, kun sen ei pitäisi jäädä sieltä hirveästi näkyviin. Elikkä mitataan tähän sellaiset kapeat suikaleet, elikkä kapeampi mitä niin kuin tää hihna on. Elikkä mä leikkaan tän puoliksi. Ja tosta katsotaan oikea pituus. Tällaiset suikaleet. Nää on niin kuin tää pehmeämpi puoli. Ja sitten vielä tästä tarrapuolesta samanlaiset palat. Siinä on tosiaan tää tarrapuoli. Tästä niin kuin tarranauhasta toinen puoli kiinnitetään tähän silmälappuun. Ja toinen puoli sitten kiinnitetään tänne hihnan alle. Eli tähän niin kuin silmän kohtaan. Ja mä nyt ompelen nämä, koska tosiaan jos mä kuumaliimaisin nää, niin kuumaliimahan ei pysy tuossa tekonahkapinnalla, vaan se lähtisi sitten irti. Joten mä ompelen nyt käsin, eli toinen puoli tulee tähän itse niin kuin silmälappuun kiinni ja sitten tää toinen puoli ommellaan tonne suitsiin kiinni. No niin, nyt on tosiaan nämä tarranauhat näissä silmälapuissa ja samaten sitten täällä alimman hihnan nurjalla puolella on myös toi tarranauha. Elikkä nyt nää saa vaan kiinnitettyä tänne tolleen. Se on siellä kiinni. Sitten täällä toisella puolella on tosiaan sama, elikkä silmälapussa on toinen puoli tästä tarranauhasta ja toinen puoli on sitten täällä itse suitsien tässä turvahihnan poskiremmissä. Saadaan tosiaan kiinnittää se sinne. Siellä on tosiaan nyt irrotettavat silmälaput. Nyt tosiaan on koko setti valmis, kun muistin tehdä nuo silmälaputkin. Mä näytän vielä vähän paremmasta kuvakulmasta nämä ja sitten tosiaan lopetellaan video. Kiitos taas kun katsoit videon. Uusia tutoriaaleja saa tuonne alas ehdotella, että mitä haluaisitte mun tekevän. Seuraavana on varmaan tulossa high jumpit. Ne oli heti tämän ravisetin jälkeen ehdotetuin suitsimalli. Mutta ehdotelkaa ihmeessä kaikkea muuta, mistä haluaisitte, että tekisin teille ohjevideon. Ja sitten ei muuta kuin, että ensi kertaan. Moi moi!